Hei, olen Eija Niskanen Helsinki Cine Aasiasta. Ja me esitämme nyt tänä tulevana viikonloppuna 16-18.4. itä- ja kaakkois-aasialaisia elokuvia. Näissä useissa elokuvissahan näkyy näiden henkilöiden taustalla sen maan historia, poliittinen tilanne, yhteiskunta. Ja jos niistä haluaa tietää enemmän, niin yksi mahdollisuus on tämä äskettäin Gaudeamukselta tullut kirja Kaakkois-Aasian historia. Ja olen nyt tässä puhumassa Thaimaaseen tämän kirjan kirjoittajan Marja-Leena Heikkilä-Hornin kanssa. Hyvää päivää sinne Thaimaaseen. Joo, huomenta Suomeen. Joo, ja ehkä aluksi kuulijat haluaisivat kuulla, että mitenkä suomalainen tutkija on päätynyt työskentelemään thaimaalaisessa yliopistossa? No se on tietenkin aika pitkä tarina, mutta että mä tulin ensimmäisen kerran Thaimaahan 1984. Tarkoituksena oikeastaan mennä silloiseen Burmaan opiskelemaan burman kieltä, jota en sitten oikeastaan koskaan oikein kyllä kunnolla ole oppinut, koska en silloinkaan päässyt sinne. Se oli silloin jo sotilasdiktatuuri 84, hyvin tiukkaa. Sinne ei oikeastaan päässyt kuin britit ja australialaiset ja amerikkalaiset ja japanilaiset ja saksalaiset. Nämä kansat oli etulyöntiasemassa, mutta mulle ei pystytty koskaan järjestämään viisumia, eli mä kävin sellaista vaan niin kuin turistina 2 kertaa. Ja sitten kun palasin Suomeen, niin sitten rupesin sen 84 jälkeen jatkaan opintoja ja rupesin lukemaan uskontotiedettä muun muassa. Ja sillä tavalla sitten päädyin niin kuin tekemään mun väitöskirja itse asiassa buddhalaisuuden ja politiikan suhteessa. Se olisi ollut mielenkiintoinen aihe tietenkin Burmankin suhteen, mutta että, koska Burmaan ei sitten päässyt vielä vaikeammin tietenkin vuoden 1988 jälkeen, jolloin oli se opiskelijoiden demokratian liike, niin mä päädyin sitten Thaimaahan. Ja sitten mä jotenkin kotiuduin niin hyvin, että päätin jäädä ja sitten onneksi sain miellyttävän työpaikan myös Mahidol yliopistossa. Että nyt mä oon ollut täällä sitten pysyvästi vuodesta 1997 lähtien. Eli yli 20 vuotta, 23 vuotta tulee vissiin jouluna, eli 24. No se antaa varmaan niin kuin todella hyvän tarkastelupaikan Kaakkois-Aasian maiden tapahtumiin, ja mehän nähdään usein uutisista, että siellä päin kuohuu. Esimerkiksi Thaimaassa just nämä, sanotaan, on ollut näitä erilaisia levottomuuksia viime aikoina ja mielenosoituksia, niin saako niihin jotenkin semmoista toisenlaista näkökulmaa sitten sieltä paikan päältä kuin varmaankin? No ilman muuta, että se on toisaalta yksi hyvä syy, minkä takia me täällä on, että mähän silloin aikoinaan Helsingistäkin kyllä seurasin hyvin paljon Kaakkois-Aasiaa. Mä kirjoitin mun ensimmäisen Kaakkois-Aasia-historiakirjan, 1990 se tuli ulos, ja silloin mä itse asiassa aika vähän käynyt täällä, että mä olin ollut sen 84 Thaimaassa ja Burmassa, mutta kyllä se niin kuin auttaa asiaa, että on paikan päällä. Siinä on kuitenkin niin paljon semmoista niin kuin kirjallisuutta, että vaikka lukisi kilometrikaupalla kirjallisuutta, niin se ei ole sama asia kuin se, että on itse ja näkee omin silmin, että mikä se itse asiassa tilanne on. Ja toisaalta sitten toisaalta myös tietenkin nämä levottomuudet, niin niissähän on aina se juju, että vaikka niin kuin Thaimaassa on ollut todella dramaattista ja on tapettu ihmisiä, 100 ihmistä kuoli muistaakseni 2010 arvellaan, mutta sitten samanaikaisesti esimerkiksi kun Bangkokin keskusta oli miehitetty niin sanotusti, siellä oli punapaidat ja sitten siellä on ollut keltapaidat, punapaidat ja eriväriset paidat, mutta jossain vaiheessa esimerkiksi se oli todella pitkään miehitetty ja se oli tietenkin hiukan rankkaa. Suomen suurlähetystö esimerkiksi oli kiinni ja kaikki keskusta elokuvateatterit oli sitten tavoittamattomissa ja kirjakaupat oli kiinni tietenkin, jotka oli siellä alueella. Mutta kun tarkemmin niin kun ajattelin sitä noin niin kuin Helsingin kannalta esimerkiksi, niin se olisi ollut suurin piirtein sama asia tässä Bangkokin 15 miljoonan ihmisen massiivisessa mittakaavassa ja niin kuin geografisessa mittakaavassa, niin se olisi ollut sama asia kuin Suomessa Helsingissä olisi niin kuin joku sellainen pysyvä mielenosoitus sanotaan akateemisen kirjakaupan ja suomalaisen kirjakaupan välillä, niin että sinne ei pääse. Eli että Stockmann olisi kiinni, eikö se yksi elokuvateatteri välissä se olisi kiinni, ja suomalaisen kirjakaupan ympäri olisi kiinni. Että se olisi siis siinä mittakaavassa. Mutta se oli niin meikäläisillä tärkeitä alueita, elokuvateattereita ja kirjakauppoja, että kyllä se, mutta se antoi taas kyllä perspektiiviä tietenkin sillekin. Joo, ja tietysti meillä on niin kuin tapana jotenkin uutisissa
meillä länsimaissa niin kuin uutisoida esimerkiksi tuolta alueelta silloin, kun jotain tapahtuu, mutta ei sitten sitä normaalia arkipäivän elämää? Niin, no sehän siinä on ongelmassa, että sitten on niin kuin vaikea tavallaan nähdä mitään muuta. Se on varmaan koskee tietenkin Afrikan uutisointia myös, että sitä kuullaan vaan niin kuin sit näistä sensaatioista, tulee tsunamia ja milloin mitäkin ja mellakoita kadulla ja niin edelleen, mutta ei kun sitä arkea, sitä ei tietenkään pystytä, se ei ole uutinen yksinkertaisesti, sitä ei tietenkään sitä toimittajat yleensä, ei, se on sitä enemmän, voit lukea sitten matkailusivuilta ehkä, että miltä se normaali elämä täällä näyttää. Joo, ja sä mainitsit jo kirjoittaneesi aikaisemmin yhden kirjan Kaakkois-Aasiasta, niin mikä sai nyt sut arvelemaan, että olisi tarve uudelle tai tällaiselle perusteelliselle teokselle Kaakkois-Aasian historiasta? No joo, siis mä kirjoitin sen 1990 sen ensimmäisen kirjan Kaakkois-Aasia Eilen ja tänään oli sen nimi. Kaakkois-Aasia eilen ja tänään, se oli yliopiston painon kustantama silloin aikoinaan. Ja sitten 10 vuotta myöhemmin, eli 2000, me kirjoitettiin yhdessä Jukka O. Miettisen kanssa Kaakkois-Aasia historia ja kulttuurit, missä mä kirjoitin historiaosuuden tavallaan, ja Jukka O. Miettinen kirjoitti ne kulttuuriosuuden, siinä on arkkitehtuurihistoria ja sillä tavalla kiva kirja. 2010, se tuli Otavalta, 2010 mä olin niin kuin vähän, että eikö sitä voisi niin kuin taas päivittää, koska 10 vuodessa ehti taas jo tapahtua vaikka kuinka paljon. Mutta Jukka ei ole kiinnostunut, ja kuulemma kustantajat ei ollut oikein kiinnostunut, ehkä vuoden 2008 talouskriisin jälkeen. Ja niin se sitten jäi. Ja sitten jossain vaiheessa tuossa viime vuosikymmenen puolivälissä mä voisin kuitenkin sitten miettiä, että oi hyvänen aika, kun niin hirveästi on tapahtunut, että se kirja on niin kuin ihan vanhentunut, kun se loppui niin kuin vuoteen 2000. Ja niin mä sitten otin yhteyttä Gaudeamukseen, tai ensin Otavaan ei ollut kiinnostunut, mutta se Gaudeamus onneksi oli kiinnostunut. Ja niin mä sitten aloitin sen projektin joskus 2016 tai niillä nurkin niin kuin työstämään tätä uusinta versiota. Koska mun mielestä on yrittänyt ainakin mun elinaikana niin kuin pitää sen niin päivitettynä kuin voi, koska se on tylsä, jos se kirja loppuu jonnekin sinne 2000 esimerkiksi, niin sehän on niin kuin, okei, siinä on se historia, mutta sitten just niin kuin 2000-luvulla on niin paljon tapahtunut, joka puolella maailmaa tietenkin, niin se olisi ollut tylsä. Joo, ja tässä kirjassa niin sä tavallaan jaottelet tämän niin kuin 3 osaan, ja jokainen maa käydään sen läpi, että ensin on tämä, niin kuin nämä muinaiset kuningaskunnat, sitten on siirtomaakausi, ja sitten on tavallaan tämä postkolonialismi ja nykyaika. Ja tietysti olisi voinut olla myös, että joka maasta erikseen, mutta minkä takia sä katsoit, että tämä on helposti jaoteltavissa just näihin 3 aiheeseen? Joo, no se on, musta just oli erinomaisen tärkeää, että se alku on silleen, että siinä puhutaan vain kuningaskunnista, että ei sanota, että tämä nyt on Kambodža-historia, tai tämä on Thaimaan historiaa, tai tämä on nyt vaikka Vietnamin historia, koska se ei ole. Koska ne vanhat kuningaskunnat, ne meni niin kuin, ne oli vähän missä sattui, että ne oli niin kuin, tavallaan siis rajamaakunnissa niin kuin nykyisten rajojen suhteen, siis että nyt nämä rajathan on aika uusia, niin kuin tietenkin Euroopankin rajat, ja jos kovasti katsotaan, niin ne on aika uusia, ja niitä ei tietenkään tunnettu silloin 1000 vuotta sitten, jolloin näitä kuningaskuntia täällä kukoisti. Ja sitten toisaalta täytyy muistaa, että ne on hirveän niin kuin semmoinen sensitiivinen aihe täällä, että täällä suurin tapellaan niin kuin verissä päin siitä, että kenen kulttuuria tämä nyt on, ja kuka rakensi tämän pagodin, että täällähän oli pieni sota tuossa Kambodžan ja Thaimaan välillä yhdestä hindutemppelistä tuolla Kambodža ja Thaimaan rajalla. Et ihan senkin takia niin on tärkeää ymmärtää, että jos tänne kun esimerkiksi turistina tulee, niin tietenkin turistioppaisesti on vain Thaimaan historia, mutta ei se sitten ehkä ole, koska täällä on siis kambodžalaisia Khmer-temppeleitä ja Mon-temppeleitä ja niin edelleen, että se menee todella niin kuin näin tämä Kaakkois-Aasian historia. Ja se on sitten vasta niin kuin siirtymäaika, joka jakoi sen niin kuin poikittain, että kulttuurit meni paremminkin näin, mutta siirtymäaika jakoi sen niin kuin näin. Ihan eri suuntaan, eli jako niin kuin monet kulttuurit 2, ellei peräti 3 eri maahan. Joo. Ja sitten toisaalta, Joo, ja sä näet erityisen tärkeänä tässä, että mitä tämä siirtomaa-aika ja sitten sen lopuilla vielä tämä Japanin miehitys useissa maissa on tehnyt näille maille, että miten se heijastuu vielä tällä alueella, eikö näin?
Joo, eli tätä mä just ajattelin jatkaa myös itse, että siis sitten minusta siirtymäaika on äärimmäisen tärkeä, että sitten mä olin ehkä alun perinkin kiinnostunut, kun mä kakkosajasta kiinnostuin, että mitkä on se siirtymäajan vaikutukset, koska ne näyttää olevan niin valtavat, siis että ei just nämä, mitkä mä mainitsin, on ne rajat, mutta yksi mikä niin kuin on, ja sitten tavallaan niin kuin koko talous tietenkin, okei, talous kehittyy, mutta myöskin, että niin kuin, nämä siirtymäisännät niin kuin tavallaan toi tänne tämmöisen talouden niin kuin kaivosteollisuuden, öljynporauksen ja sitten nämä niin kuin plantaasitalouden, että kun ihmiset oli ennen elänyt pienissä kylissä omavaraisesti syönyt banaaneja ja papajaa puusta ja kalastellut vähän kalaa, niin nyt yhtäkkiä niiden riisipellot ja ehkä papaja puutarhat, niin niistä tulikin kumiplantaaseja tai tupakkaplantaaseja tai kahviplantaaseja. Ja kukaan ei voi syödä sitä kahvia. Eli sitten se saattoi aiheuttaa niin kuin pahimmillaan nälänhätää eri puolilla sekä Manner-Kaakkois-Aasia että esimerkiksi nykyisessä Indonesiassa Jaavalla. Että tämä oli valtava niin kuin murros. Ja sitten kun siirtomaiset lähti, niin ne jätti jälkeensä sitten tämän tuhotun luonnon tavallaan nämä kaivokset tänne. Ja toisaalta sitten ei halunnut jättää kaivoksia, että useinhan ne sitten kuitenkin palasi niin kuin yhä jossain muodossa niin britit niin kuin nykyisin australialaiset edustaa näitä brittejä näissä kaivostoiminnassa. Ja tietenkin ne öljynporausta ei missään vaiheessa tietenkään haluttu niin kuin jättää, että siis kaikki tämä tietenkin vaikutti hirveän paljon. Ja sitten toinen asia, jota mä yritän kanssa sinne mun kirjassa aika tavallaan korostaa, on just tämä rotupolitiikka. Siis rotu, jota meille ei niin kuin tavallaan sana rotu, ei niin kuin lännessä ei käytetä enää muuta kuin ihmisistä ja kissoista. Ei käytetä ihmistä, kun käytetään vain kissoista ja koirista. Mutta täällä se on niin kuin aivan tärkeä sana, varsinkin jossakin Malesiassa. Malesiassa se on niin kuin siis täysin niin kuin rotupolitiikka. Kaikki politiikka Malesiassa on rotupolitiikka. Muualla voidaan sitten puhua etnisistä ryhmistä tai jotain. Mutta Malesiassa on täysin rotupolitiikka ja se on just myös tämän brittien siirtomaahallinnon jälkikaikuja ja tätä asutuspolitiikkaa ja siis näitä massiivisia niin kuin väestön siirtoja, joita britit harrasti saadakseen työvoimaa näille plantaaseille esimerkiksi, niin se kaikki sitten jäi niin kuin paikallisten käsiin, että oho, mitäs nyt tehdään? Joo, ja toisaalta myös Japani on aika mielenkiintoinen, koska ilman sitä Japanin miehitystä, niin kuin se lännessä sitten on miehitys ja täysin tietenkin tuomittu ja paljonhan sitä ikävää tapahtui, sitä ei voi kieltää, väkivaltaisuuksia ja raakuuksia, mutta toisaalta voi myös vähän niin kuin kysyä, että koska nämä maat olisivat saaneet itsenäisyyden, ellei sitä miehitystä olisi ollut. Se oli sellainen, se avasi niin kuin näiden silmät näkeen, että näistä briteistä ja ranskalaisista ja hollantilaisista näköjään voikin päästä eroon, että ne eivät täällä ikuisesti. Joo, toi on yksi mielenkiintoinen, varmaan semmoinen kiistakysymys historioitsijoille. Sitten niin kuin sä mainitsitkin niin näiden väestönsiirtojen ja summittaisesti vedettyjen rajojen takia, niin monet näistä maista on hyvin multietnisiä ja toisaalta on valtava diaspora, sanotaan vaikka kiinalaisperäistä väestöä on ympäri Kaakkois-Aasiaa. Miten tämä vaikuttaa sitten näihin yhteisöihin? Osittain siirtymäajan tulosta satoa, mutta ei välttämättä esimerkiksi niin kuin Thaimaa, joka varsinaisesti ei ole siirtomaa kenenkään, vaikka taloudellisesti silti oli tietenkin aika paljon brittien alaisuudessa, mutta niin, se on ollut aikaisempien kuninkaiden politiikka myös, ja siihen perustuu nyt taas tässä Thaimaan kiinalaiset, jotka ovat hyvin niin kuin vaikutusvaltaisia, omistavat kaiken, kuningasperhe on kiinalainen, kaikki professorit on kiinalaisia ja niin edelleen, lääkärit, tuomarit ja poliitikot oikeastaan myös, niin se perustuu aika paljon myös kuitenkin siihen, että just että tämän siirtomaatalouden myötä tarvitsi massiiviset määrät työvoimaa. Ja kun se paikallinen työvoima, se oli niin kuin semmoisessa pyramidimaisessa feodaalirakenteessa, tavallaan niin kuin Suomen torpparit jotenkin, niin ei siitä voi niin kuin lähteä mihinkään. Sä kuulut siihen jonkun niin kuin maanomistajan torppariksi. Ja ei siitä lähdetä mihinkään niin kuin tehtaaseen töihin, noin vaan. Ja sen takia niin se oli se syy juuri, minkä takia sitten britit ja ranskalaiset ja jopa Thaimaan Siamin, sen aikaisen Siamin kuninkaat näki niin kuin sen, että on pakko ottaa niin kuin näitä, useimmiten niin kuin näitä hyvin siis tämmöistä coolies, kutsuttiin näitä tämmöistä niin kuin aputyövoimaa täysin niin kuin ruumiilliseen työhön
näille plantaaseille ja öljykentille ja kaivoksille, ja plus sitten niin kuin esimerkiksi Bangkokissa pyörin ajamaan noita junia ja ratikoita, ja täällä oli vielä ratikat ja niin edelleen, että se on niin kuin sitä satoa. Samoin myös Indonesiassa, missä niin kuin kiinalaisten ja paikallisten suhteet on aina ollut erittäin huonot, niin myös niin kuin se maahanmuutto, sen aikainen maahanmuutto perustui siihen, että hollantilaiset myös tarvitsivat tätä työvoimaa niille plantaasille, koska niin kuin niitä jaavalaisia ei yksinkertaisesti ollut tarpeeksi. Ja sitten taas Burman suhteen tilanne on se, että Burmahan oli osa Intiaa. Burma oli osa Intiaa suurin piirtein vuodesta 1824 vuoteen 1937, eli yli 100 vuotta, vähän niin kuin Suomi oli osa Venäjää, eli 100 vuotta siinä ei ollut rajaa. Siinä ei yksinkertaisesti ollut rajaa. Niin siinä sitten mentiin, ja useimmiten mentiin kuitenkin vain yhteen suuntaan, että ei niinkään burmalaiset muuttunut Intiaan, vaan lähinnä intialaiset muutti Burmaan. Mm. Ja tämä niin kuin multietnisyys näkyy niin kuin tämän päivän Burman politiikassa vahvasti. Ennen kaikkea siellä, mutta niin kuin mä sanoin, Malesia on tavallaan se toinen tapaus, missä nämä näkyy kaikkein eniten, mutta että Malesiassa on niin kuin vaan se pahin kiistakysymys, siellä on koko ajan, niin kuin sanoin, se on rotu. Että puhut kenenkään tahansa malesialaisen kanssa, niin puolen tunnin sisällä tulee sana rotu esiin. Varsinkin jos ihminen on intialainen tai kiinalainen, niin se alkaa puhua siitä rotupolitiikasta, kun taas sitten etninen malaji ehkä alkaa niin kuin selittää, että kun meidän maa on, se on niin kuin se on vieraiden käsissä, mikä ei tietenkään pidä edes paikkansa, mutta että heillä malajeilla itsellään on yhä niin kuin se mielikuva, koulutetuillakin malajeilla, että meidän maamme on ulkomaalaisten käsissä. Näkevät niin kuin ulkomaalaisena nämä siellä asuvat intialaiset ja kiinalaiset. Ja sitten Burmassa tulee niin kuin tämän lisäksi, tulee sitten niin kuin tavallaan nämä niin sanotut vuoristokansat ja niin sanotut etniset vähemmistöt, joka periaatteessa on tavallaan se, että laaksojen väestöllä on aina ollut niin kuin eri elinkeinot kuin vuoristoväestöllä. Ja siis nämä on niin kuin ne kaksi ihmisryhmää tavallaan, joita asuu tietenkin joka puolella Kaakkois-Aasiassa, varmaan muuallakin maailmassa. Et laaksoissa ihmiset, niin kuin niille kehittyy eri kulttuuri, kieli, ne omaksuu jonkun uskonnonkin, eri uskonnon tai saman uskonnon kaikki. Ja se riippuu niin sitten elinkeinosta, mikä heillä on. Kun taas sitten vuorilla tietenkin elämä on aika erilaista. Ja siellä on useimmiten sitten ei välttämättä omaksuta näitä maailmanuskontoja esimerkiksi, koska ei jouduta niiden kanssa kosketuksi, vaan siellä on sitten esimerkiksi animismia, luonnon voimien valvontaa, koska joudutaan kunnioittaa hyvin paljon luonnonvoimia, kun asutaan jossain ihan siellä vuorilla. Plus, että usein ne on nomadia, että siirrytään paikasta toiseen, maaomistuksia ei tunneta, semmoista feodalistista hierarkiaa ei tunneta, on kylläkin tiukkoja konservatiivisia klaanijärjestelmiä ja klaaniperinteitä, missä suvun vanhin mise päättää, kuka menee kenenkin kanssa naimisiin, mutta kuitenkaan ei ole siis semmoista hierarkiaa, kun on laaksossa syntynyt kuningaskuntia, prinsessoja, näitä ei yleensä ole tuolla vuorilla. Että siinä niin kuin kaksi eri talousjärjestelmää oikeastaan kohta tässä konfliktissa. Ja sitten siihen päälle niin tulee nämä tavallaan siirtotyöläiset tai maahanmuuttajat, niin se on aikamoinen soppa. Joo, ja tähän varmaan liittyy se, että me puhumme tästä sinun nykyisen asuinmaasi naapurimaasta joko Burmana tai Myanmarina. Mikä tämä nimikiistan ja nimenvaihdoksen tausta on? Joo, se on naurettava juttu. Onhan Thaimaankin ennen ollut Siam, tai Siam oikeastaan, eikä sitä kukaan enää oikeastaan kerta kuin kissoista. Siamilaisia kissoja tunnetaan. Mutta tämä Burman tilanne on todella hankala. Olihan meillä Kambodžakin, oli pitkään Kambodža 10 vuotta, ja sitten se kiisteltiin, että pitäisikö se muuttaa takaisin Kambodžaksi, vai pitäisikö se jatkaa se Kambodžan nimitystä. No Burman tilanne on se, että siis se Myanmar, jos pitäisi ääntää Myanmar, niin se on se burmankielinen nimi sille maalla. Se on Myanmar Pi. Ja okei, se on niin kuin Deutschland tai Sverige, okei. Mutta kun ei sitä käytä englannissa eikä sitä käytä suomeksi. Että minusta tässä on oikeastaan niin kuin meni länsi ja koko maailma vähän niin kuin osittain halpaan. Että ne suostui niin kuin siihen, että tämä sotilasjuntta, jonka jatkeita tämä nykyinen on, niin tämä sotilasjuntta 1989 vaati, että koko maailman pitää ruveta kutsumaan
Burmaa nimeltä Myanmar. Ja sitten se on ihan mahdoton sana, kun se niin kuin suomeksi on suhteen Myanmar. Myanmarilaisia. Se on niin kuin Deutschlandilaisia ja sverigeläisiä. Se on ihan absurdia oikeastaan, että siihen suostuttiin. Että oltaisiin sanottu, okei, te kutsutte Myanmar, me voidaan jopa kirjoittaa kirjeeseen Myanmar, suluissa Burma tai jotain näin. Mutta että jostain syystä, kun niin länsi, öljyä, maakaasua, muuta mineraaleja, niin suostui siihen, että sitä ruvetaan kutsun tällä nimellä Myanmar, joka sitten, se on Myanmar, ja kun kuuntelen näitä uutislähetyksiä, niin se voi äänet hyvin monella eri tavalla. Ja sitten tulee se ongelma, että sitten, no mitäs nämä ihmiset sitten? No sitten, niin kuin meidän yliopistolla, meidän burmalaiset opiskelijat on Myanmaris. Ja ne on itsekin vähän raivoissa, että ei me olla mikään Myanmaris. Että ei semmoistakaan sanaa. Että sieltä tuli hirveästi kaikenlaisia ongelmia tästä tyhmästä nimenvaihdosta. Ja mä nyt vähän niin kuin toivon, että jos tämä kevätvallankumous nyt onnistuu, niin pistetään roskakoppaan kaikki nämä uudet nimet, mitä sotilashallinto on keksinyt, ja palataan tähän Burmaan ja vaikka Ranguniinkin ja Irravadiin ja Moulmeiniin, ja kirjoitetaan ne niin kuin on ennenkin kirjoitettu englanniksi. Ja sitten esimerkiksi mä olen huomannut, että esimerkiksi italialaiset aika paljon käyttää sitä Birmania-sanaa kuitenkin, että sen sijaan, että se yrittäisi myös italialaiset myöntää se Myanmar, niin käyttää sitä Birma-sanaa, joka Suomessakin oli muuten. Meillä oli joko Burma tai Birma suomeksikin. Tämä on niin valitettava tavallaan niin sekannus. Tietenkin se argumentti oli se, että tämä Burma, tietenkin hyvin niin nenän kautta äänettynä, niin okei, se on niin vähän kolonialistinen Burma. Mutta eihän se kuitenkaan ole mikään North Rhodesia, niin kuin oli Zimbabwe ennen. Ei se sinänsä ollut mikään paha nimi. Ja ne on itsekin käyttänyt niin kahta rinnakkaismuotoa omasta nimestään, että se on myös ollut nimellä Bama ja sitten tämä Myanmar, että sillä on niin kuin nämä kaksi nimeä. Ja niistä mä en ole kyllä ainakaan nähnyt mitään hirveän tarkkaa selvitystä, että mitä eroa niillä niin sitten olisi niin kuin burman kielessä, mutta että tämä Myanmar nyt on erityisen epäonnistunut valinta. Joo, tästä kirjasta niin kuin, me ollaan niin kuin, Aung San Suu Kyi on tuttu nimi Burmasta. Mutta tästä kirjassa saa vähän taustaa, eli itse asiassa vaikutusvalta hänellekin tulee osittain hänen isänsä kautta joka sodan aikana jo johti tällaista niin kuin itsenäisyysliikettä. Ja onko vielä niin kuin tällä Aung San Suu Kyin isällä niin kuin jotain, niin kuin sillä aatteella jotakin vaikutusvaltaa, vai onko se ikään kuin laskettu hänen tyttärensä harteille? No tämä on just hyvin tyypillistä niin kuin Kaakkois-Aasiassa, ja miksi nyt jonkin verran jossakin muissakin maissa, Intiassa, Indira Gandhi, Benazir Bhutto, Pakistanissa ja niin edelleen, että tämä valta voi periytyä ei vain isältä pojalle, vaan myös isältä tyttärelle. Ja Megawati Sukarnoputri meillä oli, ja meillä oli Gloria Macapagal ja niin edelleen, Gloria Arroyo Macapagal. Tämä on aika tavallista, ja kyllä se tässä niin kuin Burman tilanteessa oli hyvin ratkaiseva se, että hän tuli takaisin silloin 1988 sieltä Oxfordista hoitamaan sairasta äitiänsä, ja siinä heti nähtiin niin kuin se potentiaali tavallaan hänessä ihan sen nimen takia. Kyllä se nimi on todella niin kuin painava nimi tavallaan, ja se saneli niin kuin hänen sitten kohtalonsa siinä. Että kyllä se silloin 1988, kun oli näitä opiskelijamielenosoituksia ja tämä ensimmäinen niin kuin demokratialiike modernilla kaudella 1988, niin silloinhan kannettiin vielä Aung Sanin kuvia, tämän isän kuvia. Ja sitten sen isän kuvia oli silloin, niin kun mä ehdin siellä käydä 1984, niin sen isän kuvia oli joka paikassa, niin kuin Thaimaassa on kuninkaan kuvia, niin Burmassa oli Aung Sanin kuvia kaikissa virastoissa ja kahviloissa ja ravintoloissa ja ihmisten kotona ja niin edelleen. No sittenhän sotilasjunta niin kielsi ne valokuvat, että sitten ei saanut olla enää Aung Sanin kuvaa. Ja sitten esimerkiksi seteleistä, kaikissa seteleissä oli myös Aung Sanin kuva, ne setelit kanssa kiellettiin ja niihin tuli sitten vain jotain siltoja ja tehtaita, koska sitten se niin kuin sen isän kuva symboloi sitä tytärtä, joka oli
17 vuotta kotiarestissa. Että kyllä se tietenkin on hyvin paljon niin kuin sen isän vaikutusta. Mikä se sitten on se ideologia, mitä Aung San edusti? Sitä on oikeastaan mahdotonta sanoa. Hänet tapettiin 32-vuotiaana, salamurhattiin. Että se ideologia oli oikeastaan vain vapaus. Sitten täällä niin kuin puhuttiin, se on demokratia. Semmoista sanaa ei niinkään näissä itsenäisyystaisteluissa käytetty edes, vaan puhuttiin niin kuin ennen kaikkea freedom, siis vapaus. Oli vapaustaistelua, vähän niin kuin Suomen historiassakin, vapaustaistelua. Ja demokratia on paljon myöhempää sanavarastoa. Ja mä muistan, että silloin aikoinaan Suu Kyi, kun tuli takaisin sieltä Oxfordista niin, ja sitten meni siihen mukaan tähän politiikkaan tavallaan, niin sanoi just, että tämä on niin kuin Burman toinen vapaustaistelu tätä armeijaa vastaan. Ja se on nyt sitten jatkunut myös yli 30 vuotta. Joo, ja nykyinen tilanne on hyvin hankala, että niin miten sieltä päin katsottuna, niin onko tälle mitään ratkaisua? Nyt me nähdään koko ajan uutisissa täällä Suomessakin, että kansaa tapetaan mielenosoituksissa. Missä vaiheessa ollaan tässä nyt menossa, ja onko tähän nyt minkälaisia vaihtoehtoja tästä on, niin kuin, että mitä tämän jälkeen tapahtuu? Valistuneena arvauksena. Joo, eli Mä jatkaa sitä, että siis että mielivalta, ei tähän ole niin oikein mitään, siis mitään helppoa ratkaisua tietenkään. Ja sitten toisaalta siis optimistisia on kaikki vielä yhä, että saataisiin jotenkin tämä nykyinen junta kukistettua. Mutta tietenkin, jos katsotaan jotain Thaimaata, joka on ollut sotilasdiktatuuri tai jossain muodossa sotilaiden dominoima valtio vuodesta 1932 lähtien, niin, tai 1933, niin siinä on siviileillä aikamoinen tehtävä edessänsä. Joo. Entä sitten esimerkiksi Burman yhteydessä on puhuttu paljon ennen näitä levottomuuksia myös rohingyoista, ja sitten tavallaan ympäri tätä Kaakkois-Aasiaa yhtenä ongelmana nähty tämä sosiaalisen median yleisyys, etenkin semmoisen vähemmän koulutun kansan yhteydessä, ja esimerkiksi Facebook on suorastaan syytetty siitä, että he on olleet melkeinpä osallisina salliessaan kaikenlaisen vihapuheen alustoilla, niin minkälaisena tekijänä sä näet näissä nykyongelmissa tämän sosiaalisen median väärinkäytön? No, siis se, että minkä takia se sosiaalisesta mediasta on tullut niin tärkeä, niin se varmaan kyllä liittyy sitten tähän länsimaiseen teknologiaan, joka on vallannut nämä Kaakkois-Aasian maat. Se on yksinkertaisinta ja nopeinta, että siis täällähän monellakaan ihmisellä ei ollut lankapuhelinta siinä vaiheessa, kun se sai sitten kännykän. Että kännykkä on ihmiselle ensimmäinen puhelin yleensä. Ja sitten toisaalta tavallaan joku e-mailit ja siis sähköpostit ja tämmöiset on myös ei ihmisillä semmoisiakaan ollut. Eli ihmiset on tavallaan herännyt. Täytyy muistaa, että täällä on siis suurin osa, yli puolet väestöstä on alle 30-vuotiaita, ja etenkin jossain Burmassa nuoriso on paljon. Niin se on se ensimmäinen ja helpoin tapa kommunikoida on kaikki nämä sosiaalisen median kanavat. Ja se on usein sitten jollain tavalla tämä armeijakaan ei ole osannut tajunnut tätä Facebookin merkitystä ja sosiaalisen somen merkitystä, että ne ei osannut sitä sensuroida, koska siellä pyritään koko ajan kaikkia sensuroimaan, samoin kuin Thaimaassa jossain määrin ja Kambodžassa, mutta puhumattakaan tietenkin Vietnamista ja Malesiasta ja Singaporesta ja niin edelleen, mutta mä en siinä oikein osaa sanoa, miksi se Facebook, mutta se vaan näyttää olevan se nopein. Se on se nopein tapa informoida, että ihmiset pystyy kommunikoimaan jopa
samassa asunnossa suurin piirtein tai samassa talossa niin nopeammin niin kuin mekin Facebookin kautta, kuin että rupeisi nyt jotain lankapuhelinta käyttämään tai mitään puhelinta. Se on niin kuin oikeastaan se ainoa, minkä mä sanoisin, että on. Ja sitten tämä Facebookin, Mark Zuckerbergin roolihan on tietenkin vähän hyvin kinkkinen tässä kaiken kaikkiaan. Nythän hän on lähinnä niin kuin yrittää estää tätä sosiaalisen median käyttöä, että miten saa postittaa niin kuin nyt Burmasta, että tietyt niin kuin hyvin negatiiviset asiat ja esimerkiksi näiden, kun se käydään semmoista social punishing-kampanjaa, niin kuin näitä julkiksia ja jotain armeijan perheitä vastaan, jotka niin kuin puolustavat tätä armeijan hirmuvaltaa, niin Zuckerberg sanoi, että ei, että tämä on meidän niin kuin moraalin vastaista, että se on ihan järjetöntä, mikä valta niin kuin Facebookilla on. Joo, eli hyvässä ja pahassa, että toisaalta varmaan tämmöisen sosiaalisen median kautta niin nämä mielenosoitukset saadaan kasaan kätevästi niin kuin hyvin nopeasti se sana kiertämään, että nyt vastustamaan tätä. Kyllä. Joo, ja missä on vaarapaikkoja ja muuta tällaista. Joo. Pääseekö sieltä Thaimaasta niin kuin, mitenkä sinne menemään, ja onko se miten vaarallista, niin kuin sanotaan vaikka jotenkin reporterien tai muiden mennä nyt sinne katsomaan ja raportoimaan sitä tilannetta? Ei. Nyt täytyy muistaa, että meillä on myös tämä COVID täällä päällä kaikilla. Ai niin. Että siis mähän en esimerkiksi pääse Thaimaasta lainkaan tavallaan ulos, vaikka mä voisin tietenkin lähteä ulos, mutta sitten mä en pääse enää takaisin. Niin, esimerkiksi kun tulisit tänne Suomeen. Niin, että täältähän lähti monet suomalaiset esimerkiksi viime keväänä niin kuin covidia pakoon tavallaan. Ja kuvittelivat tulemassa takaisin niin kuin syksyllä tai jotain, mutta eivät ne pääsekään, ne juuttu sinne niin kuin melkein vuodeksi. Ja nyt vasta niin kuin on Thaimaan hallitus, ja meillä on nyt tavallaan uusi kolmas aalto päällä, mutta ihan tässä niin kuin vasta maaliskuun alussa alkoi niin kuin näitä suomalaisia palaamaan, että ylipäätään heidän viisumit käsiteltiin, että vaikka sulla olisi ollut niin kuin voimassa oleva työlupa, niin sä et enää, ja tämmöinen niin kuin paluulupa tavallaan maahan, re-entry permit, niin sä et siltikään voinut tulla takaisin. Että täältä on ollut hyvin tiukkaa. Ja sama vähän oikeastaan Burmaan suhteen, että sieltä kans monet lähti kans niin kuin vähän koronaa pakoon, ja eikä sinne ole pystynyt myöskään niin kuin palaamaan ihan noin vaan. Tai sitten jos palaa, jotkut suomalaisethan palasi tässä sitten jo viime syksynä muistaakseni, mutta se ei maksu maltaita siis, että sitten tultiin näillä suurin piirtein yksityisellä lentokoneella ja pitää varata 3 paikkaa, että on tätä etäisyyttä muihin ja sitten 2 viikkoa niin kuin todella kalliissa näissä karanteenihotelleissa, mihin rikkaat länsimaalaiset ohjattiin, että se oli monen 1000 euron niin kuin paketti tulla sitten takaisin sieltä Euroopassa, että sen takia harvat on tullut. Ja nyt tietenkin toi Burma myös, että sinne, mä en ole siellä käynyt nyt sitten yli vuoteen, ja siis periaatteessa siinä ei myöskään ole mitään liikennettä. Tietenkin siinä varmaan salakuljettajat voi silti liikkua, tai joku Thaimaan poliisi tai jotain, mutta varsinaista liikennettä siinä ei ole. Ja toimittajiahan siellä ei tosiaan, että nyt mä en tiedä, siellä ei Suomessa sitä puhuttu, mutta niin siellähän kävi nyt CNN:ltä yksi toimittaja, joka on Koreasta käsin, niin kuin meni sitten Ranguniin kauhealla metelillä tietenkin, ja se oli varsinainen sensaatio, se sitten länsimaissa niin tuomittiin, että ei saa mennä, mutta burmalaiset itse oli oikeastaan ihan hirveän innoissaan, että ja tavallaan niin uskoo ja luottaa siihen, että kun sinne nyt joku tämmöinen ulkopuolinen meni, ja se teki kyllä ihan hyviä raportteja sieltä, niin se ei mun mielestä ollut mitään valittamista, se raportteissa oli hyvin asiallisia ja sympaattisia ja noin, mutta että burmalaiset niin itse tykkäsi kyllä, että se hienoa, että sitä on sitten pyöritelty CNN:ssä vaikka kuinka pitkään näitä hänen raportteja, että heistä tuntuu nyt, että niin kuin nyt maailma on heissä todella kuullut. Vaikka toki niin kuin burmalaiset journalistit itse on hirveän paljon postittaa just Facebookin kautta kaikki tulee. Kaikki tulee Facebookin kautta, mitä nyt nykyinen sieltä tulee näitä citizen journalist-tyyppisiä, koska lehdet on tavallaan siis kaikki printtilehdet on nyt tietenkin kielletty Burmassa, mutta sitten tulee niin kuin näitä jotenkin toimittajia, mutta myös niin kuin ihan näiden kansalaisaktivistien kautta tulee ihan hyvää materiaalia kyllä tulee koko ajan niin kuin yhä, mutta nimenomaan Facebookin kautta kaikki. Joo. No nämä on hyvin mielenkiintoisia asioita kuulla sieltä rintamalta, ja
kiitoksia paljon ajastasi ja Marja-Leena Heikkilä-Horn ja hyvää jatkoa sinne Thaimaaseen. Ja suosittelen tosiaan kaikille, jotka ovat kiinnostuneita Kaakkois-Aasian sekä menneisyydestä että nykyisyydestä tätä Gaudeamoksen julkaisemaa Kaakkois-Aasian historiaa. Ja tervetuloa katsomaan myös aasialaisia elokuvia meidän festivaalillemme. Kiitoksia Marja-Leena Heikkilä-Horn. Kiitos. Kiitos sinulle.